Hei, anteeksi, oot sä nähnyt mun ystävää missään? Moikka. Minkä näköinen? Hirveän vaikea kuvailla, mut et on nähnyt. Joo, en oo kyllä nähnyt. Ei saakeli. Kun siis mulla oli tarkoitus mennä sen kanssa piknikille, Joo. mut sitä ei nähnyt missään. Joo. Niin mä mietin, että haluaisit sä olla mun ystävä? No, sanotaan, että aika tälle yllättävä kysymys, mutta siis mikä jottei? Uusia ystäviä aina kiva tehdä. Nää oli tarkoitus mennä mun ystävälle. Okei. Siellä on vähän eväitä. Meidän piti mennä piknikille. Mä oon nyt ottanut sitä tässä joku 3 tuntia ja mä oon mun eväät jo syönyt. Alright. Ei raaskinut heittää pois. Eli nyt mä syön sun ystävän niin Joo, ehkä tästä oppii jotain. Miltä maistuu? Oot sä koskaan käynyt Barotsissa ennen? Siis en, mut ihan pirun hyvää. Siis miksi tämmönen paikka on? Mä en oo kuullutkaan. Barotsi, se on Raisiossa. Eikö Raisio ja Turku on vähän niinku serkkuja? No, joo. Onks tää beefi? No ei välttämättä.